No niin, tästä siinä on kyse. On kyse tästä niin sanotusta. Tämä on semmoinen amerikkalainen suvun perustama säätiö, jossa rikkaat suvut pitävät yllä hyvän tekeväisyyttä, mielenterveys, kehitysvamma, erilaisia kulttuurijärjestöjä kukin oman tahtonsa ja oman itsetuntonsa mukaan. Eli tässä on kyse, että totta kai jos minä olen näille sivuille, millä tämä suku on ja heidän suvustaan tehdyille näille freikkisuvuille ja tämmöisille kaikenlaisille huijaussivustoillekin laittanut näitä viestejä, niin totta kaihan sieltä otetaan lopulta yhteyttä ja totta kai kun niitä informaatiota on niin paljon sinne sijoitettu, että se tietenkin alkaa vaikuttamaan, vaikuttamaan tähän kaikkeen elämässä, että sieltä lopulta jollakin tavalla tai toisella sieltä otetaan kyllä yhteyttä, koska minä olen sinne lähettänyt kaikenlaisia näille sivuille olevaa informaatiota ja tietoa Suomesta ja meidän kolmannen sektorin ja poliittisesta yhteiskunnan tilasta ympäri maailman. Varmasti noin 100 sivulle, joista osa on tietenkin tämmöisiä freikki- eli huijaus- ja muita tämmöisiä sivustoja, mutta osa ihan aitoja, mutta tämä on aito sivu. Säätiö, hän siellä takana touhua.